NC eli no contact, ei yhteydenpitoa narsistin eron jälkeen. Narsistisen parisuhteen aikana uhri on vakavasti traumatisoitunut ja ero on huomattavasti raskaampi ja vaikeampi kuin ero normaalista parisuhteesta. Ihan riippumatta siitä, onko uhri itse lähtenyt siitä suhteesta vai onko narsisti heittänyt hänet yllättäen ulos. Joka tapauksessa eron jälkeen uhri hyvin usein tekee semmoisen järkyttävän, hämmästyttävän havainnon, että olo ei paranekaan eron jälkeen. Voisi olettaa, että kun suhde on niin kamala kuin se on, ja kun ihmistä kohdellaan siinä suhteessa niin kurjasti kuin kohdeltiin, niin voisi todellakin olettaa, että ero ei ole mikään muu kuin valtava helpotus. Mutta näin ei olekaan, vaan usein käy ihan päinvastoin. Usein käy niin, että eron jälkeen uhri onkin kahta masentuneempi. Hänellä on vielä kurjempi olo kuin silloin suhteen loppuvaiheessa, kun narsisti käyttäytyy häntä kohtaan aivan kammottavasti. Ja mistä tämä johtuu? Ainakaan se ei ole merkki siitä, että ero olisi ollut väärä ratkaisu. Ero oli ehdottomasti oikea ratkaisu. Ainoa mahdollinen ratkaisu. Tämä paha olo ei myöskään tarkoita sitä, että kannattaisi antaa uhrille vielä toinen mahdollisuus, tai kolmas, tai neljäs, tai 10. mahdollisuus ja palata yhteen. Narsistille on aivan turha antaa uusia tilaisuuksia, koska hän käyttäytyy joka kerta entistä kammottavammin. Minä olen liioittelematta keskustellut aiheesta satojen narsistin uhrien kanssa. Useimmat keskustelut on käyty netissä kirjeenvaihdolla. Sitten jonkun verran olen puhunut puhelimessa ja muutamia tavannut silmätysten. Ja näiden uhrien joukossa on sellaisia ihmisiä, jotka on sitten jossain vaiheessa palanneet takaisin. Ja kaikki, siis joka ikinen heistä, ilman ainuttakaan poikkeusta, kertovat, että se oli paha erehdys. Että he palasivat takaisin sen takia, että oli niin kamala ikävä. Ja kun narsisti vannoi ja vakuutti, että hän ei enää toista kertaa käyttäytyisi niin rumasti. Ja joka kerta kävi niin, että ensin se olo yhteenpalaamisen jälkeen oli aivan ihana. Tuntui, että kannatti sentään vielä yrittää. Ja uhri oli mielettömän onnellinen ja narsisti kohteli häntä kuin prinsessaa tai prinssiä. Mutta sitten hyvin nopeasti narsisti palasi siihen entiseen käyttäytymiseensä, eli alkoi uudelleen kaltoinkohdella uhria. Ja paljon nopeammin kuin ensimmäisellä kerralla, eli tämä onnellinen paratiisivaihe. Se kesti tällä kertaa paljon vähemmän aikaa. Narsisti paljon nopeammin palasi siihen oikean aitoon käytökseensä, eli kiusaamiseen. Ja se kiusaaminen oli kahta pahempaa. Voi tietysti olla niinkin, että uhri itse, jota narsistiin yhteyttävän narsisti lähestyy häntä kaiken maailman teeskennelyllä, katumuksella ja lemmen lirkutuksilla ja ikävänsä vakuutteluilla. Mutta kaikki tämä on pelkkää teeskentelyä, pelkkää manipulaatiota, jonka tarkoituksena on saada uhri joko takaisin suhteeseen, tai narsisti ylipäänsä haluaa varmistua siitä, että uhri ei toivu, eikä eheydy, eikä pääse irti narsistin vaikutuspiiristä. Se, että narsisti ottaa uhriin eron jälkeen yhteyttä, niin se ei todellakaan tarkoita sitä, että narsisti kaipaisi uhria. Ei kaipaa, ei. Narsisti ei ota uhriin sen vuoksi yhteyttä, että hänellä olisi ikävä, tai että hän katuisi, tai että hän oikeasti rakastaisi. Yhteydenottojen syynä on vain ja ainoastaan se, että uhri pitää saada takaisin narsistin vallan alle. Ei välttämättä edes takaisin suhteeseen. Mutta narsistille on tärkeää varmistua siitä, että uhri on edelleen hänen hovinsa jäsen, edelleen saatavilla, edelleen hänen vaikutuspiirissään, edelleen hänen manipuloitavissaan,
Ja että uhri ei missään nimessä eheydy eikä toivu. Ja että uhri ei missään nimessä pääse elämään omaa vapaata onnellista elämäänsä. Koska sehän ei narsistille passaa. Narsisti saattaa lähestyä uhria myös rakkauden vakuutuksien sijasta tämmöisellä aivan tavallisella, muuten vain lähetetyllä viestillä, että no hei, tuli mieleen, että mitä sulle kuuluu. Sehän vaikuttaa oikein harmittomalta. Mitäs paha tuollaisessa on? Ja eihän siinä mitään pahaa olisikaan normaalioloissa, mutta narsisti ei tee mitään muuten vain. Aina kun narsisti lähestyy uhriaan, niin hänellä on siinä joku tarkoitusperä. Ja usko tai älä, mutta se tarkoitusperä ei ole koskaan mitään hyvää ja kaunista. Ei koskaan, mistä sinulle olisi mitään iloa tai hyötyä. Narsistin yhteydenottoihin ei pidä reagoida ollenkaan. Ei pidä vastata tekstareihin. On parempi, jos niitä edes lue. Sama koskee sähköposteja. Eli että parempi kun et edes lue, mutta älä ainakaan vastaa. Puheluja ei missään nimessä pidä ottaa vastaan. Narsisti pitää ehdottomasti poistaa omista Facebook-kavereista. Ja olisi aina parempi, jos teillä ei olisi yhteisiäkään Facebook-kavereita, koska näiden yhteisten kaverien kauttahan narsisti saa sinusta tietoa. Ja sinä heikkona hetkenä saatat yrittää näiden yhteisten kaverien avulla saada tietoja narsistista. Nimittäin tämä NC sisältää senkin, että sinä et yritä saada mitään tietoja narsistista. Sinun ei tarvitse tietää, mitä narsistin elämään tällä hetkellä kuuluu. Varsinkaan sinun ei tarvitse tietää, että onko hänellä joku uusi. Ei ole sinun asiasi. Ei millään lailla. Sen ei pitäisi sinua edes kiinnostaa. Ja jos se kiinnostaa, niin kiinnostakoon sitten hiljaa sinun pään sisällä, mutta älä anna tämän kiinnostuksen johtaa yhtään mihinkään. Narsisti saattaa eron jälkeen myös uhkailla ja haukkua ja yrittää pelotella. Ei pidä antaa narsistin säikytellä itseään. Jos sieltä tulee esimerkiksi yrityksiä soittaa ja sinä et ota niitä puhelia vastaan, niin on täysin mahdollista, että sitten tulee sellainen tekstiviesti, että nyt jos et ota puhelua vastaan, niin minä tulen sinne. Tämmöisen jälkeen et missään tapauksessa ota puhelua vastaan. Jos pelottaa, niin soita jollekin, vaikka jollekin ystävälle tai vaikka poliisille. Mutta älä anna sen ihmisen pelotella itseäsi. Voi olla niinkin, että sinä haluat sen takia ottaa narsistiin yhteyttä, että sinä haluat laittaa pisteen, päätepisteen koko suhteelle. Ehkä sinä olet ajatellut tällä tavalla, että selvä, minä ymmärrän tämän asian, että se suhde on tuhoon tuomittu, siinä ei ole mitään onnistumisen mahdollisuuksia, mutta minä haluan viimeisen kerran tavata hänet ja kuulla, että mistä tässä oikeasti oli kysymys. Ja jos se vastaus on se, että hän ei ole koskaan minusta välittänyt ja että hän on ylipäänsä alusta saakka vetänyt minua vaan nenästä ja että hänellä on kaiken aikaa ollut muita, niin olkoon sitten niin. Selvä. Minä uskon sen, minä hyväksyn sen, mutta minä haluan tietää, että miten se asia oli. Ja lisäksi minä haluan, että hän ymmärtää, että nyt se on oikeasti ohi ja nyt se on loppu. Ja mielelläni myös kuulisin häneltä, että miksi hän teki niin kuin teki. Jos syynä on se, että hän halusi tuhota minut, niin sanokoon sen sitten ääneen. Kyllä, minä kestän kuulla sen. Tällainen reippaus ja rohkeus on hyvin kunnioitettavaa ja on aivan ymmärrettävää ja oikeutettua, että sinä haluat edes tietää, että miksi joku ihminen, johon sinä luotit ja jota sinä rakastit, miksi hän loukkasi sua, että mitä hänen pääkopassaan liikkui silloin, kun hän teki niin kuin hän teki. Ja on myös täysin ymmärrettävää, että sinä haluat päätepisteen. Sinä haluat, että nyt pannaan se portti kiinni ja lukkoon ja avaintaskuun, tai avaan itse asiassa lammenpohjaan. Mutta
Narsistilla on semmoinenkin ominaisuus, että hän ei periaatteessa koskaan halua tehdä päätepistettä. Hän ei suostu minkäänlaisiin portin lukitsemisiin. Hän aina haluaa jättää sen portin auki. Eikä vain sinun kanssasi, vaan kaikkien eksiensä kanssa. Hän haluaa, että hänen eksänsä muodostavat hänelle sellaisen niin kuin horisontissa olevan pienen haaremin. Ei välttämättä seksuaalisessa mielessä, vaan haaremin, jota voi käyttää esimerkiksi, kun haluaa tehdä nykyisen kumppaninsa mustasukkaiseksi. Tai että voi soittaa heistä jollekulle, kun tulee yksinäinen hetki, kun tulee sellainen päivä, että ei olekaan seuraa. Panoseurastakin voi olla kyse. Mutta enemmän kuin panoseurasta, siinä on kuitenkin narsistiporalla kyse siitä, että hän ei kestä ajatusta, että hänen ympärillään ei ole hovia. Ei ole olemassa narsistia ilman hovia. Ja narsisti haluaa, että sinä kuulut hänen hoviinsa. Ja se on se varsinainen syy, minkä takia hän ottaa sinun yhteyttä. Ja juuri siitä syystä sinun ei pidä reagoida näihin yhteydenottoihin, koska sinun ei missään nimessä pidä kuulua sen narsistin hoviin. Eron jälkeen sinä olet poissa tolaltasi, onneton, ahdistunut. Saatat olla niin kuin kävelevä zombi, joka ei ole oikein läsnä missään, ei näe, ei kuule, ei ymmärrä olinpaikkansa, eikä ole läsnä oikein omassa ruumiissaankaan, tai itse asiassa kaikkein vähiten siellä. Kaikkein vähiten siellä. Tuntuu, että en ole ihoni alla, olen jossain ihan muualla. Ja se zombina oleminen, se on niin rankkaa, että siitä haluaa päästä pois keinolla millä hyvänsä, vaikka sitten ottamalla sen piikin. Mutta minä sanon, että älä ota sitä piikkiä. Minä vannon ja vakuutan, että vaikka tällä hetkellä olisi millainen zombiolo, niin se olo paranee ja se eheytyy ja sun elämässäsi tapahtuu vielä hienoja, upeita, mahtavia asioita. Mutta sinä et voi eheytyä, jos sinä jatkuvasti pidät yhteyttä narsistiin. Narsisti imee sinusta elämän voimaa. Ja senhän takia sinä olet tommonen zombi. Hän on niin kuin vampyyri, joka on nimennyt sinulta verta, sinun sydänvertasi. Ja nyt sinusta kuin kuoret jäljellä. Ja joka kerta, kun sinä annat hänelle mahdollisuuden tavata itseäsi, niin hän imee sinusta lisää sitä elämänvoimaa. Sitten voi olla niinkin, että sinä sen takia haluat ottaa hänen yhteyttä, että sinä olet lopultakin tajunnut, että miten tämä asia on. Sun silmäsi ovat auenneet ja sä ymmärrät sen, että tämä ihminen todellakin huijasi sinua. Että se kehtasi. Sinä rakastit häntä, sinä luotit häneen. Sinä et hetkeäkään epäily hänen hyvää tahtoa. Ja sinä olit valmis kääntämään taivaat ja maat ympäri, että se suhde kestäisi. Ja kun teillä rupesi menemään pieleen, niin siinä vaiheessa varsinkin sinä olit valmis kääntämään taivaat ja maat ympäri, että saisit asiat taas entiselleen. Ja nyt sinulle on selvinnyt, että se ihminen, se ei välittänyt, ei pätkääkään. Se nautti siitä, että se sai sinua rääkätä ja loukata ja kyykyttää ja manipuloida. Haluat sanoa sille suorat sanat, mutta älä tee sitä, koska narsisti ei häpeä. Narsisti ei koskaan häpeä mitään, mitä hän on tehnyt. Kyllä narsisti tiesi, mitä hän teki ja miksi hän teki. Ja miten paljon hän sinua loukkasi. Ei sinun tarvitse mennä sitä hänelle suomentamaan. Sä et voi tässä asiassa kertoa narsistille mitään, mitä hän ei tietäisi ennestään. Ja hän ei välitä siitä, kuinka paha olla sinulla on. Jos sinä menet raivoamaan narsistille, niin se on narsistille voitto. Koska raivo todistaa, että sinä olet edelleen tunnetasolla hänen vallassaan. Ja mikään ei ole narsistista hauskempaa kuin että ihmiset ovat hänen vallassaan. Jos sinä ajattelet, että narsistin päämäärä numero 1 on saada ihailua, niin olet erehtynyt. Pahimman lajin narsistit haluavat ennen kaikkea valtaa. Haluavat kontrolloida muita ihmisiä. Se on se tärkein. Toiseksi tärkein asia on huomio. Kun sinä menet raivoamaan, hän tietää, että sinä olet hänen vallassaan ja hän saa ihan valtavasti huomiota.
Hänelle on aivan toisarvoista, että onko se huomio negatiivista vai positiivista. Kunhan sinä huomaat hänet. Mitä tähän ihailuun tulee, niin kyllähän narsisti sitäkin toivoo, mutta ei läheskään niin paljon kuin valtaa ja huomiota. Valta ja huomio on hänelle niin tärkeitä, että hän on ilomieli valmis luopumaan myös ihailun kohteena olemisesta, kun hän saa valtaa. Sinun olosi voi tällä hetkellä olla todella, todella paha. Ja siinä ei oikeastaan auta mikään muu kuin aika ja NC. Pysy NC:ssä.